Ne on suomalaiset pärjännyt aika mukavasti siellä Japanin olympialaiskisoissa. Ei nyt ihan suurta mitallisadetta, mutta kuitenkin. Ja olihan siinä se yksi suomalainen painija, joka joutui selälleen sen georgialaisen jätin edessä. Mutta onko se nyt niin kauhean huonosti, jos paremmallensa häviää? Ihan mielenkiintoista on nähdä nämä tulevat päivät, että tuleeko sieltä vielä mitalleja. Nämä olympialaisasiat tulivat mieleen, kun tänä aamuna selasin tätä isoa kirjaa jonkin verran. Ja siellä tuli esille se, että Paavalihan oli loppujen lopuksi sellainen ihminen, että hän kyllä tunsi urheiluasiat, aikansa urheiluasiat jotensakin hyvin. Hän nimittäin käytti useammassakin kohtaa sellaisia esimerkkejä, jotka hän repäisi suoraan sieltä urheilumaailmasta. Ja yleensä hän käytti niitä esimerkkejä aina ihan positiivisessa mielessä. Tänään kun luin Paavalin ensimmäistä kirjettä Timoteukselle ja sen 4. lukua, niin siellä Paavali taas puhuu ruumillisesta harjoituksesta ja sanoo siitä näin. Ruumiin harjoittamisesta on vain vähän hyötyä, mutta oikeasta uskosta on hyötyä kaikkeen, sillä siihen liittyy lupaus sekä nykyisestä että tulevasta elämästä. No, Paavali sanoi, että tästä kuntoilusta ja muusta ruumiin harjoittamisesta on vain vähän hyötyä. Tähän kyllä tunnusti, että hyötyähän siitä on. Mutta sitten hän sanoi, että tämä kristillinen usko, se on sellainen, että siitä on hyötyä ihan kaikkeen. Siihen liittyy lupaus nykyisestä että tulevasta elämästä. Ajattelepas. Uskallapa ajatella näin positiivisesti kristillisestä uskosta. Siitä on hyötyä kaikkeen. Siitä on hyötyä sekä tässä nykyisessä ajassa, jota me elämme, että sitten tietysti siitä tulevassa ajassa, iankaikkisessa elämässä. Näin positiivinen asia on kristillinen usko. Mitä jos harkitsisit omallekin kohdallesi tätä näin positiivista asiaa, jos et ole vielä sisällä siinä? Ja sinä, joka jo olet sisällä, niin uskallapa ajatella, että tämä on tosiaankin näin hieno homma. Kristilliseen uskoon liittyy lupaukset tähän elämään, jota elämme, mutta myöskin sitten sinne iankaikkisuuteen asti nuo lupaukset yltävät. Oikein mukavaa sunnuntaita sinulle.